Alright, eli laitoin tallenteen tai ton nauhoituksen päälle. Saitte siitä varmaan huomautuksen. Kello alkaa olla pykälässä. Alright, eli tämä puhe pidin tämän ekan kerran silloin 10 päivää sitten siellä Haagassa. En ole tätä tässä välissä pitänyt. Äsken avasin kalvot ja olihan silleen, että okei, tässä järjestyksessä mennään. Joten eiköhän käydä käsiksi. Laita chattiin jotain kysymyksiä ihan tässä matkan varrella. Katsotaan niitä sitten lopuksi. Ja tosiaan mä en tällä hetkellä kuule teidän kommentteja. Mulla on mikrofonit täällä päässä, siis kaiuttimet täällä päässä kiinni. Mikrofoni toivottavasti päällä, niin te kuulette. Ja mä laitan, kun mulla siis on teille jo toi jako päällä, niin teidän pitäisi nähdä mun kalvot. Alright. Ihmisen vastuu elämästä. Meidän tunteet on kullanarvoisia. Tästä ajatuksesta oikeastaan ihan koko tämä esitys kummaa. Eikä ainoastaan esitys, vaan se, mitä mieltä mä oon maailmasta ja mitä kautta mä tätä meidän todellisuutta hahmotan. Ainakin tällä hetkellä. Mä olen vähän tällainen sanojen saivartelija ja tällaisena asiasta toiseen esimerkkinä siitä, me puhutaan nykyisin metsästämisestä, mutta sen alkuperäinen sanahan on pyynti. Ollaan pyydetty luonnolta ja saatu saalista. Se on aika eri ajatus pyytää kuin metsästää. Ja tällä sanojen vääntämisellä ja nyanssien merkitysten miettimisellä mä tätä maailmaa, mediaa, sitä mitä meille kerrotaan, miten me ajatellaan, miten me puhutaan, niin mä ihan kaiken kaikkiaan mietin. Ja siitä muutamana esimerkkinä esimerkiksi sana anarkia, joka etymologisesti tarkoittaa yhteisöä, jolla ei ole pomoa. Eikä missään tapauksessa sellaista kaaosta, minkä synonyyminä sitä tänä päivänä käytetään. Ihan samoin okkulttinen tarkoittaa ainoastaan salaista, jotain, jota ei kerrota. Eli Seiska-lehti voisi vaikka uutisoida jostain okkulttisesta viikonlopusta tai okkulttisesta suhteesta, kun se tarkoittaa jostain, mitä he ovat saaneet purkkimalla selville. Eli sanat, mitä ne alun perin on tarkoittanut ja mitä ne tänä päivänä tarkoittaa, niin niissä on eroja. Eli ihmisen vastuu omasta elämästään, niin me lähdetään vähän vääntämään tuota vastuusanaa sitten, ja että mitä se oikein on ja mistä näkökulmista sitä voisi tarkastella, että mitä se ihmisen vastuu omasta elämästään on. Puheessa on useampikin punainen lanka. Mä oon aivan varma siitä, että sä pystyt seuraamaan niistä kaikkia, mutta tämä on enemmänkin vyyhti kuin yksi selkeä ajatus. Tässä on enemmän kuin 3 mukaan otettavaa asiaa, mitkä on puheenkultainen runko. Että pitäisi olla vain 3 juttua, jotka ottaa mukaan, mutta tässä on vähän enemmän. Tavallaan ne 2 pääasiallista lankaa on se, että mietitään, että mikä on tunne ja mikä on maallinen elämä. Messuilla oli myös workshoppi tämän jälkeen, mutta sitä ei tietenkään nyt ole. Pohja-ajatus. Ihminen on tunteva, luova olento. Ei välttämättä luoja olento, mutta luova olento, joka elää jonkinlaista kärsimysnäytelmää. Me eletään maailmassa, jossa on kipua, särkyä, sotaa, kauheuksia, sairauksia, käsittämättömiä epäonnistumisia tai sellaisia, että maailma potkii päähän tyyppisiä, niin miksi me ollaan tuntevia, luovia olentoja elämässä kärsimysnäytelmää? Yksi sellainen iso ajatus, mikä mua on lähtenyt viemään eteenpäin, on se, että kun keho korjaa itseään,
Sä oot varmaan kuullut tämän miljoonaan kertaan, että keho korjaa itseään. Että luo ne olosuhteet suotuisaksi, niin keho korjaa itseään. Ja silti meillä on chakrat koko ajan tukossa ja pyörimässä väärään suuntaan. Iso kysymysmerkki. Ja mun mielestä se tulee oikeastaan siihen, että kun me ollaan niitä tuntevia ihmisiä, jotka ovat luovia, ja sitä kautta me luodaan koko ajan jotain, niin ollaanko me luomassa omasta voimasta tietoisesti sitä, mitä kukin meistä haluaa luoda, vai jollain tavalla tiedostamatta jotain sellaista, mitä joku toinen haluaa meidän tänne tekevän? Sä oot varmasti muutamallakin kurssilla kuullut sen, että tunne on vahvempi kuin affirmaatio. Että jos mä vaan toistan ja toistan jotain, että tämä on hyvä, tämä on hyvä, tämä on hyvä, tämä on hyvä, mutta mä en täällä syvällä itsessäni oikeasti ole sitä mieltä. Jos mä en tunne, että se on hyvä, niin se affirmaatio ei käy todeksi. Se tunne on vahvin siinä luomisen, luovan toiminnan keskiössä, siinä kehässä, jossa me tunteen ajatuksen kautta tehdään tekoja. Ja niistä teoista tehdessä tunnetaan jotain ja ajatellaan jotain, ja niiden tekojen tuloksista tunnetaan jotain ja ajatellaan jotain. Ja sitä kautta tämä tunteen, ajatuksen ja teon kehä pyörii koko ajan ja luo sitä todellisuutta, jossa me ollaan. Ja viittauksena edelliseen, luodaanko me sitä, mitä me itse halutaan, vai sitä jotain muuta. Kun mä paranin suolistosairaudesta, migreenistä, aknesta ja kivuista paljon enemmän kuin mitä lääkärit antoi mulle toivoa, ja mä parannuin niistä nimenomaan käymällä läpi mun omaa tunnehistoriaa, sitä nieltyä kiukkua, surematonta surua, purkamatonta vihaa, ja löytämällä sellaisen logiikan, että okei, tollasta seuraa tällaista, mä teen näin, niin se toi sen mun paranemisen prosessin. Se, mitä mä tein mun ruokavaliolle tai unelle, liikkeelle, toki se sitä tuki, se oli sitä niin kuin fyysisen tason juttua, mutta kuitenkin vasta se tunteen logiikan ymmärtäminen toi sen, mitä mä kutsun paranemiseksi. Ja sen takia mä olen muun muassa sitä mieltä, että ihminen on oikeasti olemassa tunteakseen. Siihen liittyy toinenkin asia, johon me kohta palataan. Pystytkö sulattamaan jotain? Mehän käytetään tätä sulattaa verbiä ihan yhtä sujuvasti perunan tärkkelyksestä kuin naapurin tekemisistä tai maailman menosta. Pystytäänkö me sulattamaan sitä? Mä en pysty tätä nielemään. Tuntuu, että se tulee ulos. Tai tämä menee helposti alas. Tämä mä pystyn hyväksymään. Ja taas vastavuoroisesti on sellainen palan tunne kurkussa, kun jännittää puhua. Tai palan tunne kurkussa, jos kieltää itseään puhumasta. Sitten jää tuska sisälle ihan samoin kuin siitä ulkoa tulleesta tunnereaktiosta, johon en ole reagoinut rehellisesti. Eli mitä ihmettä se tunne on, kun se niin kuin konkretisoituu täällä minussa ja näkyy ulospäin siinä, mitä minä teen. Että joko mä käperryn sisäänpäin tai tuun kiukkuseksi tai lähden tekemään jotain tai olen tekemättä jotain. Ne meidän tunteet on oikeasti se syy, miksi me ollaan olemassa. Ja ne on kullanarvoisia myös siksi, että kun tämä tarinoiden Anunnakit tänne tuli, niin se heidän kaivamansa kulta ei ollut silloin, eikä se ole tänä päivänä mitään konkreettista metallia. Siinä on tahallinen tai tahaton käännösvirhe. Aurum, hohtava sarastus. Mä väitän, että se tarkoittaa auraa, energiakenttää meidän ympärillä. Meidän tunteita.
On niiden nimi sitten Anunnaki tai ihan mitä tahansa muuta, se on aivan toinen keskustelu, joka ei liity tämän päivän aiheeseen, niin on olemassa pahaa tarkoittava ja tahallaan ilkeyksiä tekevä taho, jotka aiheuttaa meille elämänkoettelemuksia, traumoja, näitä niin sanottuja oppiläksyjä, jotta meillä olisi täällä paha olla. Eli se kärsimysnäytelmä ei ole meidän syytä, vaan me voidaan osoittaa syyttävää sormea tonne jonnekin, että siellä on jotain kasvotonta pahaa. Se on syy siihen, miksi uutisissa kerrotaan vain huonoja uutisia. Koska ne haluaa pahaa. Pahinta, mitä ne on saanut aikaiseksi, on saada meidät tappelemaan keskenämme. Koska silloin me keskitytään niihin pikkujuttuihin täällä, on ne sitten rajakiistoja tai maapallon muodosta tai kenen uskonto on paras. Me unohdetaan silloin se, että joku pitää meitä tavallaan pilkkanaan. Jos me tapellaan läheisten kanssa, niin me ei silloin katsota isompaa kuvaa. Ihminen stressaantuneena keskittyy paljon pienempään. Se katse kapenee sen sijaan, että me nähtäisiin isompi kokonaisuus, että mistä tässä on kyse. Ja tästä tullaan parin mutkan kautta, mutta tänään tässä esityksessä aivan suoraan siihen, että meillä on vaan itsemme. Me ei voida kanavoida yhtään ketään tietämättä varmaksi, että se ei ole niitä pahiksi, koska ne on aivan mestareita naamioitumaan. Tämä on mun mielestä just tasan näin. Meillä on tämä meidän ihmisyys, meillä on ne meidän tunteet, mutta me ei voida kääntyä kenenkään puoleen ja olla varmoja siitä, että kuka sieltä tulee. Miksi? Tähän tunnepuoleen, tätä happihyppy tuosta aiheesta. Nauru tarttuu ja hiljaisuutta voi kuunnella. Eli vaikka tässä nyt on bittiavaruutta meidän välillä, niin teidän korvan kuuloluut värähtelee äänialoista, kun te kuuntelette tätä, mitä mä sanon. Ja jos te koskettelette teidän omaa kättä, niin teidän tuntoaisti antaa tunteen. Mutta mä väitän, että se, mitä me sanotaan tuntoaistiksi, on itse asiassa tunneaisti. Ja sillä me palataan tähän meidän todellisuuteen, siihen, miten meidän maailman rajat määrittyy, koska nämä meidän 6 aistia määrää, mitä me koetaan tästä maailmasta. Me ei koeta yhtään mitään sellaista, mitä me ei kyetä aistimaan. Kaikki taikatemput, kaikki harhautukset perustuu siihen, että me ei ehditä nähdä tai me ei kyetä näkemään. Se tapahtuu sen valospektrin ulkopuolella, mihin me kyetään, tai kuulo. Ja näin yksinkertaista meitä on pitää pimennossa. Avaruuskin vaikuttaa tyhjältä, koska me ei pystytä näkemään sinne. Se on tavallaan mustaa. Musta on meille jotain tuntematonta. Jänniä nämä sanat. Sitten tunteista kerrotaan meille, että ne on pahoja, ne on pelottavia, ne johtaa meitä ihan kummallisiin tekoihin, ne vie meitä mennessään, ne on järjenvihollisia. Ja sitten me ihmiset ollaan ihan silleen, että kun mun sisällä on kaikki nämä tunteet, eikö meille kuuluisi opettaa, että mistä on kyse, miten mä opin ymmärtämään näitä, miten mä opin hyödyntämään näitä tai edes sietämään niitä. Ja jos te ajattelette tätä isommasta kuvasta, niin eikö se niin, että jos meitä hämmennetään tällaisella kummallisella viestinnällä, niin me tavallaan meissä lisääntyy hämmennyksen määrä, epätietoisuus, sellainen, onko mä näin tyhmä, miksi mä tajuu, miksi mä oon niin outo, mikä on taas sellaista omaa voimaa pois vievää viestiä tuolta ulkomaailmasta meille päin.
toinen asia näihin liittyen, me ollaan tavallaan niin kuin päädytty sellaiseen maailmaan, jossa me ollaan ulkoistettu kaikki meidän isot tunteet. Me katsotaan elokuvia ja suuria draamankaaria, tai sit sitä, miten pallo pomppii tai ei pompi. Ja se on jotenkin niin kuin isompia tunteita kuin mitä meidän omassa elämässä. Vaikkei ne ole niin kuin, siis henkilökohtaisesti koskettavia. Tämä on jotenkin outoa, ainakin mun mielestä. Varsinkin kun se pahin, mitä meille voi tapahtua, on se, että mikään ei tunnu miltään. Siis tunteiden puolelta pahin. Et jos me menetetään kosketus niihin tunteisiin täysin, niin silloin me vasta ollaan huonosti voivia. Se on yksi masennuksen määritelmä. Jos mikään ei tunnu miltään. Me ollaan todellakin arvottomia silloin. Mikä logiikka, jos meille sanotaan, että aina vaan menet sille järjellä, älä mieti niitä tunteita, koska sit jos meillä ei ole tunteita, niin meillä ei ole elämänhalua. Siksi ihminen on tunteva ja luova olento, ja tässä kuvassa on jotain pahasti pielessä. Tunteet on värähtely, ne on voimaa, ne on ihmisenä olemisen syy, me voidaan niitä mitata lämpöasteikolla, hertseinä. Hawkins on tehnyt hienon taulukon niistä. Löydätte ihan miljoonittain lisää informaatiota tästä netistä ja niitä kuvia, missä on eri värisiä ihmisiä, kun niillä on erilaisia tunteita. Ne on ihan totta ne tunteet, ne on meissä. Tiedekin on sitä mieltä. Mun mielestä keho tukkii chakrat, koska niiden chakrojen kautta meistä varastetaan tunne-energiaa. Ja koska nimenomaan meidän niin sanotut pelkoenergiat, eli siis ärtymys, suru, viha, häpeä, syyllisyys, kaikki tällaiset tunteet on heille herkkuravintoa. Niin he haluaa niin oikein mättää meitä vasaralla päähän, että varmasti riittäisi tätä kärsimysnäytelmää ihan joka hetkeen ja päivää. Jos me hymyillään, niillä on nälkä. Toinen, vähän tällaisena sivujuonteena, mutta liittyy tähän olennaisesti. Me ollaan kaikki kuultu, vähintään jos ei itse muisteta itse, että oltaisiin mukaan itse joskus tehty näin hassuja juttuja. Mä en yhtään ymmärrä, että miksi mä menin sinne, mitä mä oikein ajattelin, mikä minuun meni, kun mä tein niin. Ehkä joku meni. Tai sitten alkoholistit, jotka on ihan eri ihmisiä sen jälkeen, tai siis alkoholia juoneena joku ihminen on ihan erilainen kuin selvinpäin. Mikä häneen menee? Mikä siinä alkoholissa on, joka niin paljon muuttaa sitä persoonaa? No kun meillä on tämä tunnekeho, meillä on tämä keho, jossa on tämä tunneaisti, joka mahdollistaa niiden tuntemusten myös tavallaan niin kuin ruoan aiheuttaman tuntemuksen kokemisen. Niin tavallaan nämä kehottomat meidän kautta haluaa näitä samoja nautintoja. Tähän ei palata tämän enempää. Jätän tämän asian vaan teille näin. Summa summarum, nykymenon tarkoitus on meitä vastaan. Jotain tänne on koodattu sellaista, minkä takia tämä on kärsimysnäytelmä. Ja mä näen sen niin, että vastuu omasta elämästä olisi se, jolla me voitaisiin huomattavasti vähentää tätä kärsimyksen määrää. Ei sitä nyt maailmasta poisteta, mutta henkilökohtaisesti. Mutta se, että meistä olisi kantamaan vastuuta, niin meillä pitäisi olla vapaus sen kantamiseen. Jotta me oltaisiin vapaita, niin meidän pitäisi tavallaan hahmottaa, että missä me ollaan kiinni. Mitkä on ne menneisyyden traumat, jotka pitää meitä kiinni? Mikä on tämä maailman rakenne, joka pitää meitä kiinni? Mikä on se kupu meidän pään päällä, joka estää meitä kasvamasta koko potentiaaliin? Puhutaanko lasikatosta? Sivuhuomautuksena
aina kun löytyy joku kaninkolo, johon voisi hypätä, niin mehän voitaisiin hypätä ja hukkua ja viettää koko loppuelämämme siinä yhdessä miettien, että mikä tämä nyt sitten on. Yritetään kuitenkin muistaa se iso kokonaisuus, se, että meidän ei ole tarpeen tapella täällä keskenämme siitä, että onko meillä nyt laatikko vai lätty vai pallo vai onko taivaan kanssa nyt elefanttien ylläpitämä vai minkä ylläpitämä, vaan mun mielestä meille riittää se, että me todetaan, että okei, maailma on tällainen. No mitäs me nyt tehdään? Sen sijaan, että lähdettäisiin niinku oikeasti turhaan niitä yksityiskohtia ihan älyttömiin sieltä miettimään ja tulemaan sitten vähän eri lopputuloksiin. Ja loppujen lopuksi ei kovin hyvää niinku siis sellaiseen niinku energeettiseen tilaan sitä kautta. Ihan ehdottomasti hankalin asia tässä tämän päivän tunneilmapiirissä, mikä Suomessakin on se, että me ei saada suuttua. Me ei saada suututtaa ketään, meidän pitäisi hyssytellä koko ajan, koska joku voisi suuttua. Mitä pahaa siinä olisi? Eikö se ole moraalisesti väärin, jos me ei suututa? Jos mä vaikka kuulen, että joku mun ystävä elää parisuhteessa, jossa on väkivaltaa, niin eikö sillä mun ystävällä ole oikeus suuttua sille väkivaltaiselle tyypille? Pitäisikö hänen jotenkin niin kuin silleen palvoa ja olla silleen, voi kun tää on niin kiva? Eikö hänen kuuluisi suuttua? Ihan samoin, jos meitä täällä niin kuin hyväksi käytetään ihan silleen niin kuin koko planeetan verran, niin eikö meidän kuuluisi suuttua? Koska jos me ei kerrota, että tämä ei käy, niin eihän se huono tilanne silloin koskaan lakkaa. Oletteko te ratkaisseet työpaikoilla yhtään konfliktia lakasemalla sen maton alle? Tai kotona, tai missä tahansa? Näin. Rajat on oikeasti rakkautta. Silleen, että tähän minä piirrän rajan. Tätä mä en enää sulata. Tämä on mun tila. Tähän se ei tule. Jos sä haluat elää noin, elä, mutta mä menen tohon suuntaan. Se on itsekunnioitusta. Se on moraalisesti oikein, että mä puolustan sitä, mikä on mulle tärkeää. Niin. On se sitten kyse siitä, että mä käyn pelastamaan lapseni jostain namusedän kynsistä tai mitä tahansa, niin kuin, mikä on se alue, mitä mä suojelen. Koska se maailma voi näyttää ihan tosi kauniilta, mutta yhtä kaikki me ollaan niin kuin linnut häkissä täällä. Tämä on yksi tapa vastata siihen, että onko maapallo nyt lätty vai pallo. Pallo, jonka pienellä osalla me ollaan. Te ehkä nähneet sellaisia valokuvia tai siis sellaisia vanhoja karttoja, jotka matchaisi tähän, että niin tavallaan joo, ja sitten siellä on se Antarktis, joka on täynnä kameleita ja palmuja ja kaikkea. Jos mietitte sen näin päin, että ne on, niin kaikki nämä teoriat on totta. Mä kutsun tätä paikkaa tunteiden loukoksi, koska loukko on mulle pikkasen netimpi sana kuin ansa. Se on, nurkkakin voi olla joku loukko tai joku vintti, niin kuin tällaisella Pohjois- ja Itä-Suomen murteella. Mutta isona erona moneen muuhun, varsinkin New Age-ajatteluun, on se, että mä lasken taivaan siihen samaan. Tuo kierrätysmerkki, jota näette roskisten kyljessä, se on ihan tahallaan tuossa taivaanporttien ja siis toi kuva mun mielestä kuvastaa taivaanporttien ja maapallon välillä. Me ollaan jumissa. Me ollaan luupissa, jumissa tässä välissä. Ehkä huomannut elämässä, että vaikka sä kuinka otat opiksesi, niin ne samat läksyt toistuu, ne samantyyppiset parisuhteet, ne samantyyppiset kompastumiset tai mitkä ikinä, ne on niin kuin joku tehdasasetus, että ne tulee uudelleen tässä elämässä.
Ja jos sisäinen ja ulkoinen on sama, niin mikä estäisi niitä tulemasta uudelleen seuraavassa? Sen sijaan, että me pähkäiltäisiin ihan loputtomiin sitä, että millainen loukko tämä on, mitä kaikkea, mun täytyy myöntää, musta on ihanaa tutkia, että miten tämä loukko on rakennettu, että miten Stargateit, siis tähtiportit on laitettu poikatoiminnasta ja tätä kaikkea, koska se on mielenkiintoista, mutta mä yritän olla menemättä siihen liikaa, koska oikeasti tämä on tämä kokemus, mun pitää valmistautua siihen, että kun tämä kokemus päättyy, niin mä häippäsen tästä loukosta. Reitti ulos. Mennään takaisin sanasaivarteluihin. Keho, mieli, sielu oli tämä sanayhdistelmä vielä jokunen aika sitten. Ne näkee enemmän ja enemmän tällaista keho, mieli, henki. Ehkä ette ole vielä huomannut tätä, mutta joku teistä on huomannut, että toi sielu on muuttunut hengeksi. Mulle henki on ennen kaikkea se, mitä mä hengitän. Se on elämänvoimaa. Meiltä puuttuu, me pitäisi olla 2 eri sanaa tähän. Tämä hengitys on edelleen elämänvoimaa. Se on sitä puhdasta. Mutta se spirit, mikä tarkoittaa siis myös alkoholia muutamissa kielissä, niin mä väitän, että se on se tyyppi, joka haluaa ohjata meidät tekemään jotain sellaista, mitä me ei välttämättä haluta saada aikaiseksi. Koska meillä on ihmisenä tämä keho, joka mahdollistaa sen tunnevärähtelyn kokemisen. Sitten meidän aistien ulkopuolelle jää, myös sen 6. aistin ulkopuolelle tai 6. tai sen toisen version ulkopuolelle jää paljon asioita, joita me ei kyetä aistimaan. Myönnetään me sitä tai ei. Ja siellä on henkiä, loisia tietyllä tavalla. Ja sitten meillä on edelleen tämä mieli, jonka hommaa käsittääkseni on yhdistää kehon ja hengen. Yhdistää keho ja henki niin kuin ajattelun kautta. Niin kuin, mitä? Moniko niistä meidän ajatuksista on oma? Meihin duupataan koko ajan niin kuin eri tuuteista, kaiken näköistä informaatiota. Ajattele tätä, mietit tätä, täällä on tämmöinen mainos ja tarjous, ja kyllä te tiedätte, ihan koko ajan. Kaiken näköisiä valmiiksi annettuja ajatuksia. Ei tarvitse poistua niin kuin kotoa tai saada joku mehupurkki pöytään, niin siinä heti lukee kaiken näköistä informaatiota, josta pitäisi olla jotain mieltä. Sen takia me ollaan aivopesun maailmassa. Tämä on mind control, mielen hallintaa. Se oman voiman ääni, se on ihan erilainen, mutta mun mielestä se on ihan eri myöskin kuin intuitio tai moni muu. Mutta nämä on näitä, että mitä kenellekin meistä mikäkin sana tarkoittaa. Mutta jos me niin kuin mielellä ja ajatuksilla lähdetään tekemään plus-miinus-listaa tai miettimään, teenkö näin tai teenkö noin, niin me päädytään siihen tilanteeseen, että kaiken voisi perustella. Ja loppujen lopuksi se on se jonkinlainen mutu. Joku sellainen, joka on niin vahva, että mun ei tarvitse sitä miettiä. Jonkun filosofin sanonta on tämä, että minulla on ajatuksia, minä en ole ajatukseni. Ja se on todella kullanarvoinen ajatus. Kiteymä. Se pahin ajatus, johon me jäädään jumiin, on mitä muut ihmiset minusta ajattelee. Voinkohan mä tehdä näin? Mitähän ne töissä sanoo? Mitähän se puoliso sanoo, jos mä leikkaan hiukset? Tai mitä ne ihmiset siellä Zoomissa ajattelee, jos ne näkee, että mä en ole meikannut? Että voinko mä tehdä näin? Voin. Koska mä en ole tahallaan tekemässä pahaa kenellekään. Niin silloin mä voin. Se on oikeasti ihan älyttömän paha vankila. Ja nyt mä käytän sitä sanaa vankila, en enää mitään loukkoa. Se on semmoinen ajatteluvankila,
Että me estetään itseämme tekemästä, koska joku muu voi ajatella meistä jotain. Ja te tiedätte, kaikki nämä kirjat jatkaa tästä, että ne on liian kiireisiä ne muut ihmiset, ei ne ehdi ajatella sua. Mutta jos et ole tekemässä pahaa muille tahallaan, sulla on täysoikeus tehdä hyvää itsellesi ja muille. Elämä ei ole koulu. Ei ole. Ei kertakaikkisesti, ei ole. Jos mun pitäisi joka ikinen kesä oppia, että nokkonen polttaa, niin eihän siinä olisi mitään järkeä. Jos mun mieleen ei tarttuisi, jos mun ymmärrykseen ei tarttuisi yhtään mitään, niin ei se olisi niin mitään järkeä, jos mä en voisi hyödyntää aiemmin oppimaan. Niin jos mun pitäisi joka kerta opetella uudelleen, että miten Zoom toimii. Aivan hirvittävän kuluttava. Oletko koskaan käynyt sellaista koulua, josta ei olisi päässyt luokaltaan tai pois ilman täydellisiä arvosanoja? Mulla ei ainakaan ole täydellisiä arvosanoja yhdestäkään koulusta, ja mulla on aika monta diplomia. Ei tarvi. Ei tarvi täydellistä. Riittää, että pääsee läpi kaikissa kouluissa. Ja sitten mä en pysty elämään tuntiakaan mun elämästä niin, etteikö jollakulla olisi jotain sanottavaa tai jotain sellaista, niin kuin, että sä olisit voinut tehdä ton paremmin tai tämän paremmin tai jotain. Niin miten ihmeessä mä voisin elää koko elämäni täällä tämmöisenä erehtyväisenä ihmisenä, jonka muisti on vielä pyyhitty, silleen, että ei kenelläkään olisi mitään sanottavaa. Ei ole siis mitään mahdollisuutta, että me täältä jotenkin niin kuin valmistuttaisiin. Joten ainut lopputulos on se, että tämä ei ole koulu. Tämä on loukko. Meidän on oikeasti pikkasen kurkistettava sinne, että mitä siellä taivaankannen tuolla puolen on. Niille, jotka ei tiedä, kuka mä oon pikkutyttönä, mä aistin ja koin ja en ollut yksin, vaikka olin fyysisesti yksin tuolla maaseudun rauhassa. Yläasteikäisenä en ollut valmis siihen kaikkeen härdelliin, mitä siitä seurasi, kun tiesi tapahtumia ennalta. Sovin itseni kanssa, että eipä puhuta näistä enää. Olen mennyt silti kauppakorkeakouluun sisälle. Mututuntumalla, kyllä ei. Se on monivalintakoe. Kaiken näköistä tuossa vuosien aikana tapahtui, mutta sitten kun mä 30-vuotiaana sain mun ekan lapsen ja menin itse asiassa hyvästelemään häntä sairaalan teho-osastolle, kun lääkäri oli sanonut, että häntä ei voi pelastaa, että hän kuolee seuraavana yönä. Ja mä näin, miltä hän näyttää 10-vuotiaana. Niin mun oli pakko siinä vaiheessa ruveta taas puhumaan ihmisille, että mitä mä näen, että miten paljon niin kuin eri lailla kuin peruslääkeedustaja, mitä mä silloin olin, tai mulla oli joku kiva titteli. Et miten paljon eri lailla mä näin tämän maailman näen, koska äiti, joka tietää, että lapsi selviää tästä koettelemuksesta, käyttäytyy aivan eri tavalla kuin äiti, joka on ihan varma siitä, että tämä lapsi kuolee muutaman tunnin päästä. Joten mun oli pakko ruveta kertoa. Tuossa mun ikävuosien 14 ja 30 välillä maailma muuttui tosi paljon, ja kun mä rupesin taas puhumaan ja kertomaan, niin oli hurjasti kaikenlaisia ihania reikikursseja. Mä menin enkelireikikurssille. Ensimmäinen yhteinen meditaatio oli sellainen tyypillinen, laita valojuuret jalkapohjista maapallon läpi ja löydät maapallon keskustimantin ja äiti maan sieltä, ja sitten menet läpi siitä pallosta ja se energiavirta yhdistyy ja virtaa sun läpi niin kuin ylhäältä alas ja vissiin alhaalta ylös ja mitä ikinä. No mun valojuuret oli aivan umpimustat. Ne oli paksut kuin mitkä, mutta ne oli aivan umpimustat. Timantti löytyi joo, mutta äitimaa oli pornotähti. Ja oli muuten aika irstaan näköinen. Ja olin tippua tuolilta, jolla istuin tuon meditaation ajan, koska maapallolla ei ollut pohjaa. Mä tipuin niin kuin, aivan täysin niin kuin sieltä läpi. Ja tästä on nyt 16 vuotta aikaa. Ja 17, mitä tästä on? Ihan sama. Niin mä oon niin kuin miettinyt, että
onko mus joku vika, kun mä näen tämän maailman niin eri tavalla kuin mitä täällä kerrotaan? Vai niin kuin, että miksi nämä asiat ei niin kuin täsmää? Ja niin älyttömän moni asia, mikä niin kuin ei täsmää siihen, miten mä tämän näen ja miten mulle kerrotaan. Ja mä alan viimeinkin kertoa teille siitä, milten mä sen näen, enkä vaan ohjelja. Siksi me ollaan täällä tänään. Mä en ole saanut siis kirkkouskontoa, tiedettä enkä New Agea yhteen sopivaksi sen kanssa, miten mä tämän todellisuuden näen. Ja olen kyllä yrittänyt. Olen siis kauppatieteiden maisteri, olen entinen lääketeollisuuden työntekijä, puhunut sen alan tieteestä, opiskellut yhtä sun toista ja mulla on perusluterilainen suku. Tosin mummot on enemmän sellaisia, Jumala on ilo ja rakkaus ja arjesta kuuluu nauttia naisia. Oli ja on. Miksi nämä ei täsmää? Voittajat kirjoittaa historiaa ja kertoo siinä vain oman totuutensa. Kaikki, ketkä on lukenut sotahistoriaa ja sotareportaaseja, niin tietää tämän. Entä jos se pitääkin paikkansa tämän koko meidän maailman suhteen? Entä jos Darwinin ja Newtonin ja kaikkien näiden evoluutioteorioiden pohja onkin ihan höttöä? Mun mielestä on 6. kerta, kun me täällä ollaan. Ja itse asiassa tämä kerta on semmoiset 100 vuotta vanha. Että tätä meidän tunteiden loukkua olisi ollut vaan silleen about 100 vuotta. Mutta anyways, eletään voittajien historiaa tai voittajien totuutta todeksi, eikä me oikeasti pystytä sanomaan, että mikä on ollut valoa ja mikä on ollut varjoa, mikä on tarkoittanut vapautta, helvettiä, taivasta niin kuin aiemmin. Että miten paljon niitä sanoja on muokattu. Vertaa, pyynti, metsästys, anarkia, kaos, eikä ilman hallitsijaa. Meillä on 5 uskontoa tässä maailmassa. Kirkkouskonnot on ihan vaan ryhmänä 1. Meillä on raha, politiikka, tiede ja henkisyys. Politiikka on uskonto heille, jotka haluavat vaikuttaa. Tiede on uskonto heille, jotka haluavat järjellä tätä asiaa, miettiä ja tätä maailmaa ymmärtää. Ja henkisyys, New Age, uushenkisyys, se on vähän niin kuin sellainen jatke tälle kaikelle. Se on uskonto, koska näitä kaikkia yhdistää yksi ja sama asia. Ja se mun mielestä määrittelee uskon. Toi raha on se kaikista hankalin näistä. Niin kauan kuin me tässä todellisuudessa eletään ja pelkästään hengitysilmasta joutuu suurin piirtein maksamaan, niin se on vaikea kapitteli meille kaikille käydä läpi, mutta vähitellen kukin meistä pääsee siitäkin ymmärrykseen, että mitä se tarkoittaa. Mutta näitä kaikkia yhdistävä on omavoimaisuuden heikentäminen. Niillä on sellainen yhteinen tavoite, että me luotettaisiin pelastajaan. Että se ratkaisu, se joku viisaus ei asuisi meissä, vaan se on tuolla jossain. Se on ihan sama, minkä näköiseksi tai minkä nimiseksi me se pelastaja laitetaan, koska se on sitten kullakin uskonsa mukaan. Mutta se ei ole silloin meissä. Jos me joudutaan aina pyytämään joku violetti lohikäärme tai aina soittamaan asiantuntijalle tai katsomaan, mikä on tieteen tämän päivän suositus, niin se on samalla lailla uskonnon toteuttamista. Ulkoiseen pelastajaan luottava ihminen ei luota itseensä, eikä siksi ole vahva. Ja jos hän ei ole vahva, hän on helposti ohjattavissa. Ja tässä me tullaan niihin ihan ensimmäisiin kalvoihin, jossa mä kyseenalaistin sen, että ollaanko me luomassa sitä, mitä me halutaan, vai sitä, mitä joku haluaa meidän luovan, tällä meidän tunteiden luovalla voimalla. Ja tämän takia meillä on niitä traumaja, tämän takia meillä on niitä alaspainavia, tämän takia meitä heikennetään kaikin keinoin. Me ollaan siellä jonkunlaisen kannen alla, eikä tässä maailmassa ole kaikki oikein.
ehkä yksi sellainen pieni tarina lisää, kun jonkun verran tullut luettua näitä erilaisia vanhoja viisaita kirjoja. Ja ihan ensimmäistäkin, kun joskus vuosia sitten luin, niin mun ajatus oli se, että kun tämä on kaikki totta, mutta kun tämä on vanhentunut. Ja vasta silloin, kun mä tajusin alkaa ajattelemaan niin, että kaikki ne vanhat jutut on totta, kaikki ne vanhat niin kuin maailmankuvat ja sivilisaatiot ja ne kaikki on olleet, mutta ne ei ole ollut silleen, niin kuin, että me voitaisiin laittaa ne nykyiselle aikajanalle, vaan tavallaan tällainen, niin kuin, mistä tänä päivänä puhutaan sanalla Great Reset, eli suuri nollaus, suuri tasaus, niin se on niin kuin tapahtunut jo 5 kertaa aiemminkin. Ops. Et jos me katsotaan tuolta niin vitosporukan jättämistä vinkkeistä, niin tämä Flammarionin puukaiverus, josta on tuo ihana Matrix-versio, niin meillä on niin kuin jätetty pieniä vinkkejä siitä, että kurkistakaapa vähän syvemmälle. Nainen, kohtu, on portaali. Me synnytään sen kautta. Siellä jotenkin mystisesti alkaa solut jakautua ja sikiö kasvaa ja sitten sinne tulee se, mitä sieluksi kutsutaan. Näinhän se tarina menee. Mutta sehän on pimeä. Mä oon 2 lasta tähän maailmaan synnyttänyt ja kyllä kumpikin on viettänyt pimeässä kohdussa. Enkä mä muista, että mun oman äidinkään kohdussa olisi mitkään valot ollut päällä. Että kyllä me tullaan pimeän portaalin läpi tähän maailmaan. Ja niinhän se NASAkin sanoo, jos nyt viitataan sinne tieteen puolelle. Niinhän se NASAkin sanoo, että kaikki syntyy mustasta aukosta. Eli ne on niin kuin mun lapsuudessa musta aukko vielä söi kaiken, mutta kasvaa vanhaksi, niin NASAkin muuttaa mieltään. Entäs sitten tämä, että meitä pidetään pimennossa, meille ei suoda tiedon valoa. Mennään taas tähän aistien rajoihin. Mutta jos ihminen on valo, joka tulee kehoelämään pimeyden läpi, niin mihin ihmeeseen me ollaan menossa silloin, jos me ollaan menossa valoon? Mihin valo voi mennä, kun se menee valoon? Vai huijataanko meitä? Nämä on niitä asioita, joita mä rakastan tutkailla. Näitä vanhoja tarinoita ja aistien rajoja ja siitä todellisuutta, missä meillä vielä oli 12 DNA-säijettä, miten tähtiportit otettiin pois toiminnasta. Tämä on nyt TV-sarjasta toi tähtiporttikuva, mutta niistä löytyy jonkun verran, tai vielä hetki sitten löytyi niitä raunioituneiden tähtiporttien kuvia. Nyt oli aika vaikea Googlella niitä löytää, niin lainasinpa tuon ihastuttavan TV-sarjan Stargatein mainoskuvaa. NASA piirtää näitä samantyyppisiä kuvia tuolla Van der Allenin vyöllä. Ja jotka harrastaa astraalimatkailua, niin hekin sanoivat, että tuosta on tosi vaikea päästä läpi. Että jotain estettä siellä on. Sitten meillä on vielä se sanota waters above. Ja joku on väittänyt niin, että valoa nopeampi ei pysyisi 3D:ssä. Ja sitten täällä on nämä horoskoopit. Siinä voisi olla mikä tahansa niin kuin näiden muitakin näitä millä mietitään, että ketä me ollaan ja mikä on meidän koodaus. Palataan siihen hetken päästä. Mutta siihen, että miten vanha tämä maailma on, niin meidän on ihan mahdoton sitä mitata, koska aika todellakin on venyvää. NASAkin kertoo, että kun ne mittaa aikaa jossain tuolla liikkuvassa sukkulassa, niin se aika siellä sukkulassa kuluu eri tavalla kuin maanpinnalla lennonjohdossa, joka seuraa sitä sukkulan menoa. Sitä ei niinku, se on aina erilainen, se on aina henkilökohtainen kokemus. Ja meidän pitäisi itse asiassa siitä niin kuin klassisesta vaakajanasta siirtyä pystyjanaan. Ja sitten jos me ruvetaan miettimään hologrammitodellisuuden kautta, niin hologrammissahan on aina 2, eli dualismi. Niistä meillä pitäisi olla vähintäänkin 2 aikajanaa, ja tämä aika sinällään on äärimmäisen mielenkiintoista. Mutta ei mennä siihenkään tänään sen enempää. Meillä hirveästi dissataan astrologiaa ja sitä, että se ei voi toimia, tai human design tai tällaista. Ja sekin on aika mielenkiintoista, että sitä on niin kuin silleen halveksitaan. Sekin on mun mielestä yksi salaliitto. Koska meidän elämä voi tasan lukea tähdistä.
Sen ihan tasan pystyy lukemaan tähdistä. Käytti siihen sitten astrologiaa tai human designia tai mitä ikinä niin kuin numerologiaa ja näitä. Me pystytään se sieltä lukemaan. Mutta ne kertoo tasan tarkkaan sen, millaisia tämä todellisuus, tämä, jos nyt kutsutaan sitä Matrixiksi, tämä tunteiden loukko, tahtoo meidän olevan. Millainen on se meidän käsikirjoitus tähän elämään? Ne ei kerro mitään todellista siitä meistä, sitä okkultista. Ne kertoo vaan sen, minkä karmisen käsikirjoituksen nämä pahikset meille on suoneet. Ja jos me mennään tasan tämän mukaan, me ollaan tottelevaisia. Siitä on tietyt etunsa tässä maallisessa elämässä. Se helpottaa monia asioita, olen huomannut, mutta ollaanko me niin kuin kohtalon orjia vai onko meillä vapaata tahtoa? Miten nämä jutut menee? Sitten on aina näkökulmaeroja. Toi, missä on vasemmanpuoleinen, niin se on ihan tavallinen tähtikartta, jossa mä olen jousimies aurinkomerkiltäni. No, tällainen astronomian kanssa samanlainen astrologinen kartta, eli kun tämä meidän niin kuin yleisesti käyttämä astrologinen kartta, niin se on itse asiassa sellainen kartta, jossa tähdet on kiinteällä kartalla. Kuulit oikein. Tähdet on kiinteällä kartalla. Se on ilmeisesti joku 2000 vuotta sitten lukittu. Että tässä on nyt tämä kartta ja täällä kulkee nämä jotkut liikkuvat osat. Mutta se ei ole siis taivaan todellinen tilanne. Ja tästä syystä Ursan kanssa, kun keskustelee astrologiasta, niin ne on ihan sillä tavalla, että huuhaata, kun se ei ole mitenkään niin kuin yhteydessä siihen, miten niin kuin oikeasti ne tähdet liikkuu. No me voidaan tehdä astrologisia karttoja myös niiden tähtien oikeiden liikkeiden mukaan. Eli tavallaan, jos me ajatellaan, että me ollaan sen kuvun alla, niin toi yleisesti käytetty astrologia on se kuvun pintaan heijastettu kiinteä kuvio, ja sitten meillä on ne tähtien oikeat liikkeet siellä kuvun yläpuolella, ja siitäkin voidaan tehdä karttoja. Yksi suuntaus on tämmöinen babylonialainen, jossa ihan samalla syntymäajalla ja paikalla mä olenkin sitten aurinkomerkiltäni Skorpion. Kumpi mä sitten on? Kumpi on totta? Ja onko mun pakko totella kumpaakaan? No, kumpikin on totta, se riippuu todellisuudesta, missä mä olen, ja kumpaakaan minun ei tarvitse totella. Tähän liittyen kuu on täysin teko. Se on täysin tekokuu. Meillä ei ole mitään muuta kuin tekokuu, ja se imitoi Venusplaneettaa. Kuu on aivan liian laskelmoitu. Se on aivan liian laskelmoitu. Se on liian iso, se on liian täydellisen kokoinen, sen kiertoradat, kaikki tämmöistä. Maailmassa ei ole mitään. Mä muistan oikeasti jostain yläasteelta jonkun opettaja, joka sanoi, että maalla on ihmeellinen kuu, kun kenelläkään muulla ei ole mitään vastaavaa. Ei ole. Kumma juttu. Ehkä se on, kuulkaa, oikeasti ihan kuule tekokuu. Se, millä se selviäisi, olisi se, että kaikki lakkaisi palvelemasta kuuta. Siinä olisikin mun toiveeni tälle koko yhteisölle, että täällä tunteiden loukossa lakattaisi palvelemasta kuuta. Mä oon muutamaan kuuseremoniaan yrittänyt osallistua silloin, kun mä tsekkailin näitä New Age-piirejä, ja mä istuin siellä aina sille ihmettelemästä, mitä ihmettä tapahtuu. Mitä täällä pitäisi tuntea? Mikä täällä on? Tää on siis pelottavaa. Mä en koskaan mennyt uudelleen mihinkään niistä. Mä kävin varmaan 3-4 erilaista testaamassa ja tulin siihen tulokseen, että tämä ei todellakaan mulle. Se, mitä aiemmat sivilisaatiot on palvoneet, niin se on Venus. Löytyy erilaisia Isis-patsaita, Venus-patsaita. Ja se, mikä on hurjaa, noin niin kuin ekaa kertaa, kun tätä rupeaa miettimään, niin Venuksella on kierto, se on aamutähti, se nousee, se ilmestyy, se on taivaalla, se on iltatähti, se painuu pimeyteen. Ja ne päivien lukumäärät, ne täsmää meidän raskauteen, ne täsmää Raamatun kertomuksiin. Siellä on paljon enemmän logiikkaa löydettävissä kuin kuussa. Nämä lopunajat. Tämä 100 vuoden todellisuus, mitä me ollaan nyt tämä 6. ihmiskunta täällä
elänyt, niin se on ihan sama, mistä me katsotaan, minkä teorian mukaan, minkä uskonnon mukaan, niin jonkinlaiset lopunajat meillä on meneillään. Syitä siihen löytyy astrologian puolelta ja astronomian puolelta ja aivan mistä tahansa teoriasta. Tämä olisi se aika, jolloin me voitaisiin herätä, että me ollaan tunteiden loukossa, me ollaan sen kuvun alla, mutta meille annetaan niitä valeuutisia. Ne ajatukset eivät ole meidän omia, vaan ne on annettu, ja meille annetaan niitä valeuutisia, että me ei keskityttäisi siihen, mikä tapahtuisi niin kuin automaattisesti, jos me lakattaisiin seuraamasta valeuutisia. Eli mikä se vastuu? Mitä meidän pitäisi tehdä? Meidän ei pitäisi olla kohtalonorjia. Meidän pitäisi käyttää kaikki se vapaa tahto, mitä meillä on. Meillä ei ole, toistan, meillä ei ole maailmaa muuttavaan tahtotilaan vapaata tahtoa. Maailma on just näin p-mäinen paikka kuin se on, mutta me voidaan itseä koskien tehdä kaikki päätökset. Kukaan muu ei pysty tietämään, miltä tuntuu olla sinä. Ihan sama, kenelle gurulle sä soitat, kenet sä pyydät. Kukaan ei pysty tekemään sun juttuja sun puolesta. Sitä ei voi ulkoistaa tätä elämää. Tämä on mun elämä, sulla on sun elämä. Kummankin meidän hommaa on tehdä se oma elämämme ja tehdä se meidän oma sisäinen työ. Tämä on klassinen sanonta, kun mennään perään, kun ollaan lähetetty joku tekemään jotain, että pitää mennä itse tekemään. Tämä on nyt se asia, mikä on oikeasti tehtävä itse. Ei ole ketään muuta, jota me voidaan kutsua. Ei ole yhtään mestaria, joka voisi tehdä näitä asioita mun puolesta. Mun on tehtävä ne itse. Me pitää kyseenalaistaa kaikki, mitä meille on ikinä opetettu. Kuunnella kaikkea, mutta ei seurata ketään. Älkää siis missään tapauksessa seuratko minuakaan. Niin kuin silleen, että mä olisin joku kaikki tietävä ja kaiken ymmärtävä ja jotain. Me saadaan toisiltamme inspiraatiota. Mä haluan, että meillä on keskusteluryhmiä, jossa me mietitään, tai tällainen teoria, tollainen teoria. Ja sitten me mennään taas tekemään hyviä tekoja sen keskusteluryhmien ulkopuolelle. Meidän on oikeasti todettava, että okei, toi trauma oli menneisyydessä, eteenpäin, ei vaikuta minuun enää. Tehtävä se työ, että me ymmärretään, mitä tapahtuu, miksi niin tapahtuu ja mitä se aiheuttaa meissä. Meidän on priorisoitava hyviä tekoja, tunnistettava niiden 5 uskonnon valta itseen. Ennen kaikkea se raha, se on se kaikista hankalin niistä löytää. Meidän on kannettava se vastuu. Minä tein näin, minä olin läsnä, minä tein tuon valinnan, minä olen kirjoittanut tuon tekstin tai tehnyt tuon virheen tai onnistunut tässä. Minä olin läsnä, minä tein. 2 esimerkkiä kyseenalaistamisesta. UFOt. Miten ihmeessä me voitaisiin olla varmoja siitä, että ne, joiden nyt tänne kerrotaan olevan tulossa, olisi pelastamassa meiltä, eikä ne olisikin niitä, jotka alun perin aiheutti tämän koko höskän. Vaikka ne esiintyisi miten hyvän tahtoisena, ja vaikka ne kuinka niin kuin tavallaan vapauttaisi meidät jostain, niin meillä ei ole mitään keinoa oikeasti näiden aistien rajoissa, mitä meillä on, olla varmoja siitä, että he eivät tulleet pelastamaan meitä itseltään. Toinen, mikä oikeasti haluaisin, että jokainen kyseenalaistaisi, olisi tämä rakkaudellistaminen. Kun ainakin tosi monella reikikurssilla, missä mä oon ollut, niin on sanottu, että sellainen kupla sun ympärillä, ja sitten kun siihen tulee jotain, niin sä muutat sen rakkaudeksi ja palautat sen niin kuin hyvänä ja rakkaudellisena takaisin sinne. No en! Jos joku haluaa, että mä saan sydänkohtauksen, niin se kyllä kimpoaa takaisin mun kuplastani ja menee samana toiveena hänelle. Miksi mä en tekisi niin? Miksi mä en niin kun kunnioittaisi itseäni niin paljon? Mä voin olla itselleni kiitollinen siitä, että mä oon tunnistanut jonkun huonon tilanteen ja kävellyt siitä pois. Mun ei tarvitse olla kiitollinen sille pahantekijälle. Se parisuhdeväkivaltakeissi esimerkiksi. Jos mä en ole pahaa tekemässä kenellekään tarkoituksella, niin mulla on silloin oikeus siihen hyvän tekemiseen. Mun ei tarvi
kuunnella mediaa eikä sellaista yleistä liirumlaarumia miettiä, että mitä mieltä ukrainalaiset on siitä, jos mä nyt tänään syön voileivän. Tällaisena mediaesimerkkinä kaikki rakkaus Ukrainan suuntaan. Eikä se itserakastaminen ole, niin kuin, mä näin tällaisen ajatuksen tuossa varmaan toissa viikolla, että itserakastaminen olisi jotenkin niin kuin muiden kautta rakkauden keräämistä itselle. No ei, kun se on ihan sitä, että minä rakastan itse itseäni. Niin mun tarvitsisi sitä jotenkin silleen kierrättää tuolta jostain, että joku tykkäisi musta, niin sit se olisi niin kuin mulle rakkautta. Kaikkea hassua ne kertookin ihmisille. Pelkojen tunnistaminen. Pelko on silleesti helppo kaveri, koska se ei voi enää hallita, jos mä tiedän. Tai sitä kautta ei voi enää hallita, jos mä tiedän, että mä pelkään tätä. Oikeasti. Mua ei voi pelotella jollain, jos mä tiedän, että okei, toi on pelottavaa. Ne traumat on käsiteltävä, koska ne estää meitä olemasta omassa voimassa. Jos sitä haluaa miettiä, että miten pitkälle on parantunut, niin jos sä oikeasti päädyt uudelleen siihen tilanteeseen, niin mitä sä tekisit nyt? Kummalla tavalla sä reagoisit? Silleen kuin silloin ekalla kerralla vai tekisitkö jotain täysin toisin? Harry Potterissa on semmoinen ihana ridiculous loitsu, jossa hämähäkki saa rullaluistimet ja muita tällaisia, jolloin me voidaan tehdä tästä pelkoviihteestä niin oikeasti viihdettä. Ne taas yrittää, voi ei. No, mäpäs menenkin vaikka uimaan. Itsetunto on yhtä kuin itsen tunteminen. Tätä minä olen. Tällainen minä olen. Näin minä toimin, tätä minä arvostan. Kun tuntee itsensä, niin vapautuu. Ennen kaikkea siitä turhasta muiden miellyttämisestä, joka ei tietenkään tarkoita sitä, että mä olisin ilkeä niille muille. Ei, se ei ole moraalisesti oikein. Vaan siitä, että mä voin tehdä hyvää itselleni. Ja mä tunnen, mä tiedän, miksi mä toimin näin. Me päästään niistä täydellisistä kouluarvosanoista ja tuomiopäivän odottamisesta irti. Tulee sellaiseksi tarkkailijaksi sekä oman elämän että maailman suhteen. Sitä kautta vahvistuu ne omat rajat. Luonnollinen laki. Aivan ihana 9 tunnin luento tiivistettynä yhteen kalvoon. 3 sääntöä. Älä varasta kenenkään valinnanvapautta, omaisuutta, elämää, terveyttä, turvallisuuden tunnetta. Sinulla on oikeus vastata samalla voimalla takaisin, jos sinua kohtaan rikotaan varastamiskieltoa ensin. Älä käännä siis toista poskea. Ja moraali on aivan tasan sama joka ikiselle meistä aina ja iankaikkisesti. Ja mitä ikinä ihmisen laki sanoo, se on vähempiarvoinen kuin tämä. Viimeinen ajatus. Sitä sanotaan kuolemanpeloksi, mutta olisiko se kuitenkin taivaaseen joutumisen ja uudelleen syntymisen pelko? Et jos se kiertotalous, jos me ei halutakaan tulla tänne uudelleen, miten ihmeessä joku, joka on ikuinen, voisi pelätä sitä, että se kuolee? Koska se on vain tämän kokemuksen loppu, sitä me saadaan seuraava. Eikö niin? Viimeiset sanat. Mä väitän, että täältä pääsee pois. Mä väitän, että tämä ylipäätänsä on jonkinlainen loukko. Ja täällä tarjolla on sitä, mihin me uskotaan. Joten kun me tehdään itsellemme selväksi se, mikä on mulle tärkeää ja mitä mä haluan tehdä, niin meidän on paljon helpompi elää viihteen kautta tämä näytelmä täällä kehossa ja sanoa tämän kehon kuihtumisen jälkeen, että ei enää tätä. Kiitos. Mä avaan mun kaiuttimet, niin kuulen, jos kommentoitte ja kysytte jotain. Ja sitten mä menen tuonne chattiin, että oliko sinne tullut jotain. Kukaan ei ole kirjoittanut yhtään kysymystä. Multa kysyttiin se workshopissa, että onko mä sitä mieltä, että
kaikki entiteetit, kaikki ei-ihmiset on pahiksi. Ja mä vastasin silloin, että viimeisen parin viikon kokemuksella haluaisin sanoa, että kyllä, näin on. Mutta. Ja kerroin sitten kaksi sellaista tarinaa, missä selkeästi hyvis oli yhteydessä. Kummallakin kerralla mut pidettiin hengissä sellaisessa tilanteessa, jossa kuolema tai todella vakava vaurioituminen olisi ollut väistämätöntä. Mä kerron niistä rauhakirjoista tarkemmin, niin en tässä niitä tarinoita sen enempää nyt jaa, mutta sitten kun mä jälkeenpäin sitä mietin, niin kumpikin näistä kohdista ja muutenkin ne, jotka mä niinku ajattelen, että on niinku hyviksi, niin mä en ole ikinä pyytänyt sitä. Mä en ole mitenkään metsästänyt, mä en ole meditoinut, mä en ole kertonut, että tällaisen mulla on tarve. Se on tullut silleen pakottavalla voimalla. Toinen näistä tarinoista oli siis sellainen, että mä ajoin motaria tarkoituksena mennä vielä 100 kilsaa suoraan ja joku kääntää todella voimallisesti mun ratin poistumisliittymää. Mun auto kuoli 300 metriä myöhemmin, siitä lakkasi renkaat pyörimästä. Jos olisi tehnyt sen 100 vauhdissa, niin lopputulos olisi ollut aika eri kuin mitä se teki sen ryömintävauhdissa Huoltsikan pihalla. Näin kävi, mutta ei se ollut mitään kanavoitua, se oli jotain ihan muuta. Ja se, miltä se tavallaan se vasta tajus jälkeenpäin, että mitä siinä oli tapahtunut. Tämä on vaikea uskonto antaa periksi, että ei voisi pyytää jotain. Enempää mulla ei tähän hätään ole. Mulla on toki paljon sanottavaa kaikista näistä asioista, joihin me nyt vasta pikkasen vilkuiltiin. Mutta tämä oli tällainen intro. Käykää mun kotisivuilla ihan omatoimisesti. Mä en tyrkytä tätä viestiä. Mä saatan välillä jakaa jotain Instaan tai jonnekin, mutta mä en tuu puskemaan, enkä mainostamaan, enkä yhtään mitään. Olkaa yhteydessä, jos keskustelupiirit tai muut kiinnostaa, niin katsotaan, mitä me löydetään. Tältä erää, kiitos. Kiitos. Kiitos.